Mä en muista, oliko se 3 teelusikallista vai 3 ruokalusikoista. Pelataan varman päälle ja pistetään ruokalusikallisia. Kyllä. Kunnon lusikallisia pitää olla. Mitään pelleilyä. Nää vittu tästä tule mitään. Sinne vaan. No niin. Ja sit sekoitetaan. No niin, nyt olisi sit aika aloittaa kokeilu. Otetaan muki mukaan ja etsitään tiemme vessaan. Kyllä. Vessassa se pitää tehdä. Tää tuoksuu hyvältä. Siis ei toi vessanpönttö, vaan tää. Vittu sitä oksennusta, eikä mun nyt tarvitse tunkea saatana sormia kurkkuun. Ei vittu, sitä tuli silmä. Hyi vittu, tosta tulee taas saatanan limaa. Hetkinen. Jos toi lima koski vessanpöntön vettä ja sit mä imasin sen takaisin. Ei vittu! Viljo Haavamäki kuittaa. Vittu.